tunnetta ahdistusta, jota filosofit kutsuvat termillä angst. Oikeastaan sitä angstia pitää tullakin, jotta päästään nextille levelille. Puhuitko, sanotko nextille levelille? Sanoin. Pois nämä esiisäin luottekut niin. Vääruudeksen sanoi, että kaikki maa mikä on. Länteen Mississippistä olkoon koskematon. Jalkajälkiä ei sinne jätä valkoisen. Sen kenraali katser otti sen. Pyhä maa äiti huutonne kuulee. Alkaa puja lapsensa. Aika on kolme yhdeksättä tulkoon kohta. Saa tälle pyytämättä sen kestä voi. Kuulit isä jälleen luodin laustoi. Niin pikkuille sai, miten joukot kasterin. Maahan myytin sitten pulvein vastoon heimot sijoksin. Sitä tappiota miehet seitsemänne nurmentin. Unohtaa ei voi ne mielin. Pakoon pääsi päällikkö, tuo suuri murhattiin. Henkin jääneet pakenivat, katsotaan vain ryhmiin päin. Siellä pikkuus kohtaloa otti näin. Pyhä maa, äiti huutonne kuulee. Talvistaa muja lasunsa tulee. Jälleen puulittiin, saa nähdä verta siellä kerran taisteltiin. Esi-isäin luokse kutsuttiin. Oli polsait nimeltään, arvomerkit sementtiin. Kuulit niissä asemiin, en määräs kolekki väärin. Kuvan miehilleen hän antoi itse pitkiä myös joi. Mutta surman nuorit laatussa loi. Pyhä maa, äiti uutonne kuulee. Hallitsee puja laatussa tulee. Kerran meille myös vapaus koittaa, suuret päällytten valkoiset poistaa. Jälleen päivän sanottu, vaikka voi sorran alta lailla orjiin. Pois kaupoi kaikki, jotka kummoksiin on sun. Nyt kunnis oikeutta vaatii takaisin. Kultaa tahtoi ja myös kotsi kaiken mies valkoinen. Maahan poltti saappaillaan, veljen hän punaisen. Paljon lupasi hän kyllä, mutta yhden piti vaan. Mutta lupasi hän intiaanin maan. Eri punaisesti hangen kauan sylden värjeten. Hyvä huutaa tuomiota, murha teille valkoisten. Selvä yhdeksättä vuotta on jo mennyt jälkeen sen. Taasen huulit
tässä hankittain on. Yhä